Tässä videossa käymme läpi elvytykseen liittyviä tärkeimpiä vaiheita ja tekniikoita, jotta osaat toimia hätätilanteessa oikein. Käymme läpi kuinka tunnistaa elottomuuden merkit ja avun hälyttämisen, tehokkaan paineluelvytyksen, defibrillaation käytön sekä miten varmistaa hengitystiet ja lääkehoidon toteutumisen oikein. Ja tässä seuraavassa videossa käymme läpi elottomuuden tunnistamisen ja avun hälyttämisen. No niin, Erkki. Onko millainen vointi? Erkki. Hei. Elottomuuden merkkejä ovat muun muassa reagoimattomuus herättelyyn ja kosketukseen, pulssin puuttumisen tai sen heikkouden tunnistelu tapahtuu tunnustelemalla sitä kaulavaltimolta, rannevaltimolta peukalon puolelta tai lonkkavaltimolta. Tarkista, onko hengitystiet tukossa ja hengittääkö potilas tai havaitsetko rintakehän liikkeitä. Elvytys vuonna 12. Jos potilas on eloton, peruselvytys on aloitettava heti ja apua on hälytettävä viipymättä. Elvytys vuonna 12. Elottomuuden toteamisen jälkeen poista mahdollinen tyyny. Laske sängyn pääty kokonaan alas. Kohota potilaan leukaa varmistaen näin ilmatiet. Paineluelvyttäjän kädet tulisi olla suorassa linjassa rintakehästä ylöspäin. Avun saavuttua tulee heti hälyttää MET-tiimi paikalle ja ilmoittaa sijainti ja potilaan tila. Tarvitaan MET-tiimiä kirurgisella osastolla vuonna 12. Siellä potilas eloton ei hengitä ja ei tule pulssia. Defibrillaattori on tärkeä osa hoitoelvytystä. Sen tarkoituksena on rytmin tunnistaminen defibrilloitavien ja ei-defibrilloitavien rytmien väliltä. Defibrilloitaviin rytmeihin luetaan kammiotakykardia ja kammiovärinä. Näissä defibrilloidaan kerran ja jatketaan välittömästi painelupuhalluselvytystä. Ei-defibrilloitavat rytmit ovat asystole ja PEA. Näihin ei anneta iskua, vaan jatketaan painelupuhalluselvytystä välittömästi. Defibrillaattorin elektrodit kiinnitetään paljaalle iholle. Ensimmäinen elektrodi asetetaan oikealle rintakehälle solisluun alle ja toinen vasemmalle kyljelle keskikainalon linjaan. Paineluelvytyksen suorittaminen. Aseta kämmenesi toisen päälle potilaan rintalastan keskelle. Paina suorilla käsillä voimakkaasti noin 5-6 cm syvyyteen ja pidä tahti 100-120 painelua minuutissa. Varmista rintakehän nousu jokaisen painelluksen jälkeen. Painelun tehokkuuden varmistamiseksi painellukset suoritetaan kyynärpäät suorina ja hartiat suoraan potilaan rintakehän yläpuolella, jotta paineluun saadaan riittävä voima. Se on tehokasta vain, jos se suoritetaan oikein. Defibrilloitavissa rytmeissä laite ohjeistaa antamaan iskun. Jokaisen tulee irrottautua potilaasta ja potilaassa kiinni olevista laitteista ennen iskua. Ja ennen iskemistä tulisi myös varmistaa sanomalla selvällä ja kovalla äänellä: Irti potilaasta. Irti potilaasta. Iskua ei suositella. Tarkista pulssi. Ei tullut. Iskun tai ei-defibrilloitavien rytmien jälkeen jatketaan välittömästi elvytystä. Seuraavaksi ventilaatiosta ja hengitysteiden turvaamisesta. Ventilaatio tapahtuu hengityspalkeen avulla, ja tätä ennen tulisi turvata hengitystiet nielutuupilla. Jos potilas ei hapetu tästä, voidaan asettaa intubaatioputki tai larynxmaski. Maskiventilaatiossa hengityspalkeella maskin asettelussa on tärkeää saada se tiiviisti potilaan kasvoille. PPE:ssä toisen hoitajan painellessa olisi hyvä maskiventilaatiota toteuttavan henkilön varmistaa tiiviys pitämällä maski tiiviisti potilaan kasvoilla kaksin käsin ja antaa painelijan tehdä puhallukset
valkealla paineluiden välissä. Joo, rintaköhän nousee. Jos potilaalla ei ole IV-yhteyttä, tulisi sen laittaa heti, kun elvytysryhmä on hälytetty. Jos IV:n laitto ei onnistu ja tilanne on henkeä uhkaava, voidaan avata IO-yhteys, eli luuytimeen avattava nesteen antoreitti. Adrenaliinin anto potilaalle riippuu siitä, onko sydämen rytmi defibrilloitava vai ei defibrilloitava. Jos se on jälkimmäinen, annetaan heti 1 mg. Seuraava adrenaliini annetaan 3. iskun jälkeen ja sitä seuraava 5. iskun jälkeen. Amiodaroni annetaan ensimmäistä kertaa 3. iskun jälkeen ja sitä seuraava 5. iskun jälkeen. Hoitoelvytyksen aikana lääkkeenanto tulee olla aseptista, tulee muistaa huuhdella lääkkeet ja äänen sanoa, kun on antanut lääkkeet. Tämän 1 milligramman adrenaliinin annan 300 milligrammaa amiodaronia. Elvytyksen tavoite on spontaani verenkierron palautuminen, lyhyesti ROSC. ROSC voidaan todeta tunnistamalla pulssi, rintakehän liikkeestä, yskimisestä, nielemisestä tai hiilidioksidipitoisuuden noususta uloshengityksessä, eli ETCO2. Heti kun ROSC on saavutettu, tulee antaa 100% happea potilaalle. Perifeerinen saturaatio tulisi olla noin 96%. Lämpöhallinnassa pyritään pitämään potilas alle 37,8 asteisena. Sedatoinnilla pyritään ehkäisemään potilaan lämmön nousua. Lääkkeiden valinnassa tulisi käyttää lyhytvaikutteisia opiaatteja ja sedaatiolääkkeitä. Laskimon kautta annettavat kipulääkkeet ovat oksikodoni, morfiini, fentanyyli ja benzodiazepiinit. Potilaan tilaa tulee arvioida ABCDE-protokollan mukaan. Syitä sydänpysähdykselle voidaan rajata sepelvaltimon varjoainekuvauksella ja tietokonetomografiatutkimuksella. Ryhmätyön merkitys elvytystilanteessa on tärkeä asia huomioida. Tiimityön toimivuus ja selkeäsanallinen viestintä ryhmän välillä ovat tärkeitä edellytyksiä, että hoitoelvytys on tehokasta ja että ryhmän jäsenet ovat tietoisia elvytyksen aikana tapahtuvista asioista. Selkeät roolit ovat määriteltävä ja selkeitä suoria käskyjä on johtajan annettava ja elvytyksessä olevien on tärkeää myös kuitata ja tehdä kyseiset asiat. Kohdennetulla ja selkeällä viestinnällä esimerkiksi anna adrenaliini 1 mg IV ja kuittaamalla adrenaliini 1 mg IV annettu ja toistamalla sanat, mitä ohjattu tekemään, on suuri vaikutus ja tärkeä osa hoitoelvytystä potilasturvallisuuden edesauttamiseksi ja väärinymmärrysten välttämiseksi.